Moi! Minkälaiset tapahtumat saa kielen muuttumaan nopeasti? Kuninkaat ja sodat ja sellaiset jutut voi tietenkin vaikuttaa voimakkaasti kieliin, mutta on myös muita tärkeitä tekijöitä. Jos jonkun kielen alueelle syntyy yhtäkkiä vilkas kauppareitti, niin se tuo lähes varmasti suuria muutoksia kieleen. Kauppareitti, kuten silkkitie, tuo paljon uusia ihmisiä alueelle. Kauppareittien varrelle syntyy usein isoja kaupunkeja. Sinne tulee monesti yhtäkkiä paljon ihmisiä, jotka puhuu muita kieliä. Voi käydä jopa niin, että äidinkieliset puhujat on yhtäkkiä vähemmistö siellä. Jos paikallisella kansalla on valtaa ja rahaa, niin maahanmuuttajat usein opettelee paikallisen kielen. Tavallisesti ihmiset jäljittelee rikkaiden ja eliitin kieltä. Vaihtoehtoisesti he saattaa kommunikoida lingua francan avulla. Myös lingua franca voi tuoda paljon uusia sanoja paikalliseen kieleen. Jos suuri määrä aikuisia opettelee uuden kielen, niin siihen voi tulla muutoksia nopeasti. Jotkut äänteet voi olla heille haastavia. Riippuu tietenkin siitä, että mikä on heidän äidinkieli. Eroaako se paljon paikallisesta kielestä? Vähitellen voi käydä niin, että myös paikalliset asukkaat alkaa puhua kieltä samalla tavalla kuin mamut. Tai ainakin jotkut muutokset vakiintuu paikalliseen kieleen. Muutos on tietenkin luonnollinen osa kieltä. Mäkään en tykkää kaikista kielten muutoksista, mutta niin se vain on. Jossain määrin se pitää vain hyväksyä. Uuden valtion syntyminen voi aiheuttaa nopeita muutoksia paikallisessa kielessä. Kun uusi valtio syntyy, niin sen hallinto valitsee usein jonkun yhden kielen, mitä aletaan opettamaan kaikille lapsille. Näin ei aina tapahdu. Esim. Sveitsissä on 4 virallista kieltä, mutta tavallisesti valtion hallinto valitsee jonkun yhden kielen ja yhden murteen siitä kielestä, ja siitä tehdään virallinen yleiskieli. Monissa tapauksissa se on pääkaupungin murre tai pääkaupungin kieli. Silloin käy usein niin, että muut murteet alkaa vähitellen muistuttaa enemmän ja enemmän yleiskieltä. Toisaalta yleiskieli ottaa tavallisesti myös ainakin vähän vaikutteita valtion muista murteista ja muista kielistä, jos niitä on. Muutenkin pääkaupungeissa on varmaan yleensä maan isoimmat radioasemat, TV-asemat ja muuta kulttuuria. Maan muut murteet ja kielet saattaa muuttua myös niiden takia paljon. Jos ihmisten uskonto muuttuu, niin se voi muuttaa kieltä suht nopeasti. Varmaan riippuu jonkin verran siitä, että kuinka tiukka uskonto on kyseessä. Jotkut uskonnot ja uskonnolliset johtajat sallii sen, että ihmiset jatkaa myös muiden uskontojen harjoittamista. Jotkut uskonnot tekee niistä tabuja. Tabu tarkoittaa asiaa, joka on niin kielletty, että siitä ei saa edes puhua. Tiede ja uudet keksinnöt voi muuttaa kieltä nopeasti. Kun ihmiset ei ollut enää metsästäjäkeräilijöitä ja he siirtyi maanviljelyyn, niin heidän kieli muuttui nopeasti. Jos he ei vaihtanut uusien maanviljelijä naapureiden kieleen, niin he otti todennäköisesti paljon uusia sanoja heidän kielestä. Esim. Muinais-Suomi otti paljon sanoja indoeurooppalaisista kielistä, sellaisia sanoja, jotka liittyy maanviljelykseen ja karjan hoitoon. Indoeurooppalaiset alkoi viljelemään maata ennen
suomalais-ugrilaisia heimoja. Metsästäjäkeräilijät tavallisesti siirtyi paikasta toiseen ja söi hyvin erilaista ruokaa. Kun he alkoi viljellä maata, niin iso osa siihen elämäntapaan liittyvästä sanastosta hävisi. Riippuu myös vähän siitä, että kuinka jyrkkä muutos se oli. Esim. Suomessa on aina metsästetty ja kalastettu suht paljon, joten yhteys vanhaan elämäntyyliin ei ole koskaan katkennut täysin. Mutta joissain paikoissa metsät ja kalastuspaikat on hävinnyt kokonaan. Niinpä niihin liittyvät sanat ja sanonnat on todennäköisesti hävinnyt. On mielenkiintoista nähdä, kuinka paljon nykyteknologia, esim. Somevideot ja videopelit, muuttaa tilannetta. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Laita ihmeessä kommenttia tuohon alle. On aina mielenkiintoista kuulla teidän ajatuksia ja ehkä sulla on joitain pointteja, mitä mä en ole maininnut tässä videossa. Nähdään taas. Moi moi!